johtamalla hänellä heillä on myöskin osasto. Eikö se ole Karita siellä osasto teillä? Karita! Karita! Hänen piti ajaa tällä autolla, mutta Karita äsken jo mainostettu Morris Cooperi. Työnnä vähän lisää potkua äänimestari sieltä, kun me ollaan, meitä on niin paljon porukkaa täällä. Ja niin kuin näette, siellä ajetaan oikealta puolelta. Alfa Romeo Sprintti GT 65. Tämä on pikkusen muunnettu GT, mutta melkein sama ikäryhmä 61. 1600 kuutioita, että tämä kaksiseppainen rakennettu Suomessa. Ja BMW 1800 vuosimalli 65, kuutioita 1780, tehoa 170 heppaa. Ja hänen vanhempi veljensä Harri Mäkinen on sitten taas ollut Kararin lentäjä ja sitten Finnairin lentäjä, joten Harri on sanonut, että nyt koneistuutta joskus meillä valataan tästä. Demarilla ja liukui suoraan Kaken päälle. Mä olin tornissa. Siinä menehtyi Kauko Eriksson, valitettavasti. Hurja tilanne. Ei meillä Keimolassa montaa ehtinyt menehtyä onneksi. Ja sitten on auto, joka on SAV. Ja tämä on täysin se auto, niin opa sanoi, että nyt pääs pois autosta pätkällä ja ota se bensatankin korkki auki, että saadaan vähän ilmaa. Ja niinhän mä tein. Toisen kerran mä tein saman, jotta olin pätkällä pois. Poromiehi. Mä kysyin Ahdilta kerran paljon silloin poroja, niin se sanoi, että kahta puolta puuta. Niin ja ne aina sanoo, ne on poromiehi. Ja sitten on ollut 66 mallia. Tämä on ollut myöskin EM-tasolla Andestorpissa ja Nürburgringillä tämä auto. Ja niin kuin äänestä kuuluu, niin potkussa löytyy. Ja ystäväni Andestorpissa. Miten tämä asetteja? Tämä on NSU, hienon näköinen auto. Se on 67 malli, historia 62. Kuutioita 1270. On näteistä väreistä. Tuliko meille vähän niinku tuo lootus vielä? Oli ihan lootuksen värit. Ja kuka se täällä tulee sitten? Hyvät näistä erät ladies and play. Autourheilun legenda ja elämä sellainen. 67. Timon kanssa toinenkin yhteinen, meillä on nimittäin yhteiset lapsen lapset. Kato, sieltä tulee auto. Semmosta tappausta. Voi ettei tää moottoriurheilu. Tästä ei pääse eroon. Okei, kun se on. Voi herranjuma. Noni, nyt tulee autoja. No ei muuta kuin odotellaan autoja ja katsellaan jo kohta. Rauhallisesti niin kuin asia kuuluu. Tämä oli siis näytösajoa. Hyvin rauhallisesti mennään. Ammattimies on puikoissa Porschesta. Tietää miten tämä homma hoidetaan. Ja sieltä sitten omille paikoilleen takaisin.